kärjessä tiskin ja tiskit koneeseen. Minun pitäisi tuo kupi aukasta ihan kohta, niin jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika ostaa. Niinpä. Älä nyt säädänä siihen, kun... saatana, nyt saatanan tulikka panu vittuuteen ja turha tulla enää ikinä takaisin. Helvetti. Mitä se on? Ei helvetti, etkä nyt saatana kuseen lattialle. Aikuinen ihminen tuolla lailla, nyt saatana alahan heitteen mäkkeen sitä itse. Merkele. Thank you.
Eläydy saatana siihen, kun se ei saatana kato nyt mikään siivotie. No ei helvetti. No mitä, ei saatana moppihakke. Eihän tästä nyt tule helvetti. No niin, tarttis tämän kerran.